No tervepä terve täältä kakkakornerista. Vähän öljyä vuotanut tuo sylinterin turpa tuolla puomin päälle, että kiristä jossain vaiheessa. Arpeettina olisi kakkelin ajoa. Tuosta tarhasta lavattu tähän viereen nämä jäät ja paskat, niin kelekko tuonne pellolle oottelee levitystä. Mä oon kyllä aivan yliverto tämä kaivinkone tähän paskan lappaan, missä pitäis olla niinku joku saatana rahasto, että joka tilalle kaivinkone. Tätäkin kun raptorilla yrittäis lapata, niin no että se olisi kyllä yhdenlaista tuuskaamista.